olinkin sairaslomalla työuupumuksen ja vaikean masennuksen takia yli vuoden. Moi! Mie on Sarianna. Mie on 32 vuotta ja mie asun Savonlinnassa. Mie on kahden pienen tytön yksinhuoltaja äiti. Mun vanhemmat eros, kun mie olin aika pieni ja siihen liittyy aika paljon mielenterveysongelmia ja alkoholismia ja itsetuhoisuuttakin, että minulla on ollut aika paljon juonteen käänteitä elämässä ja se on ollut välillä tosikin rankkaa, että kun pitkä parisuhde päättyi ja jäin tyttöjen yksinhuoltaja äidiksi, niin pakenin töihin pahaa oloa ja tein liikaa töitä ja jouduin sitten jäämään sairaslomalle. Olinkin sairaslomalla työuupumuksen ja vaikean masennuksen takia yli vuoden. Olin jäämässä sairaseläkkeelle sitten, kun sain puhelun ja Settlementti Linnalan nuorilta soitettiin ja sanottiin, että siellä olisi minulle hommia, että jos vaan lähden, että lähdetään omaan tahtiini, niin tuu meille töihin. Ja minä olen yrittänyt löytää kaikesta jotain sellaista, minkä minä voisin kääntää niin kuin voimavaraksi. Mistä tahansa voi selvitä, jos vaan osaa löytää asioista ne hyvät puolet ja ne kääntää niitä voimavaroiksi. Esimerkiksi minä tällä hetkellä työssäni yritän koostaa hanketta, jolla autetaan muita yksinhuoltajaäitejä.